Hei, esittelen nyt Schneider Electricin TR104 lämpötilatallentimen. Esityksen aikana käyn läpi tuotteen ominaisuuksia, käyttöön ottamista ja käyttöä. TR104 on tarkoitettu lämpötilatietojen reaaliaikaiseen seurantaan ja tallentamiseen erityisesti vaativissa kohteissa. Käyttökohteita voi olla esimerkiksi ravintoloiden ja keittiöiden tai laboratorioiden kylmiöt ja pakastimet tai esimerkiksi IT-laitetilat. Lämpötilatallentimeen voidaan liittää 1–4 lämpötilamittausta, joille on määriteltävissä yksilölliset hälytys-ylä- ja alarajat. Lämpötilamittausten kokonaismittaustarkkuus on erinomainen. Mittaustiedot tallentuu laitteen sisälle asennetulle USB-muistitikulle, josta ne on tarvittaessa avattavissa Excel-tiedostoon. TR104 lämpötilatallennin on käyttöön otettavissa ja konfiguroitavissa kosketusnäyttöpaneelilta, jolloin erillisiä ohjelmistoja ei siis tarvita. Tallennin voi toimia täysin itsenäisesti, mutta se on myös helposti liitettävissä esimerkiksi kiinteistön hallintajärjestelmään. Lämpötilatallentimella on laaja mittausalue ja korkea IP-luokitus, joka mahdollistaa sen käytön vaativissakin olosuhteissa. Antureiden kytkentä ja mittaustapa on toteutettu siten, että kaapelipituudet eivät vaikuta kokonaismittaustarkkuuteen. TR104 lämpötilatallentimen asennus tapahtuu täysin ilman työkaluja, kiinnitystä lukuun ottamatta. Sähkönsyöttö on pistotulppaliitäntäinen ja antureidenkin kytkentä tapahtuu teollisuudestakin tutuilla standardipikaliittimillä. TR104 lämpötilatallentimen käyttöönotto ja käyttäminen on hyvin yksinkertaista. Pistotulppa liitetään vain pistorasiaan ja mittausten käyttöönotto voidaan aloittaa kosketusnäytöltä. Ensimmäisenä määritellään halutut mittaukset käyttöön, sitten määritellään käytössä oleville mittauksille nimet tai positiotunnukset, jonka jälkeen voidaan määritellä yksilölliset hälytysrajat. Tarvittaessa asetellaan laitteelle kellonaika ja päivämäärä sekä tiedonsiirtoasetukset liitettäessä lämpötilatallenninta esimerkiksi osaksi kiinteistön hallintajärjestelmää. Lämpötilatallennin toimii siis täysin itsenäisesti, mutta se on haluttaessa mahdollista liittää erilliseen valvontajärjestelmään. Liittäminen erilliseen valvontajärjestelmään tapahtuu aina käyttäen suojattua IP-verkkoa. Moniin valvontajärjestelmiin on tehtävissä niin sanottuja vitkettejä, jolloin tallentimen liittäminen osaksi valvontajärjestelmää on erittäin yksinkertaista ja tehokasta. Lämpötilatallentimen käyttäminen erillisestä järjestelmästä on helppoa ja mahdollistaa suurenkin mittausjärjestelmän keskitetyn hallinnan. Esimerkiksi mittausten hälytysrajat on muutettavissa niin tallentimesta kuin erillisestä valvontajärjestelmästäkin. Ratkaisu on mahdollista liittää Schneider Electricin pilvipalveluun, jolloin käyttö ja valvonta tapahtuu web-selaimella. Tässä oli lyhyt esittely TR104 lämpötilatallennin ratkaisusta. Kiitos mielenkiinnosta.